Moi! Mä istun täällä Strindbergin kahvilan terassilla. Mähän en enää vuosiin ollut täällä niin paljon kuin joskus vanhaan aikaan, mutta me tehdään aina tämmönen yksi BenTV tästä Strindbergin terassilta, niin se mun brändi, eli se, että mä mukaan aina on tässä Strinden terassilla kaiket kesät, niin se brändi säilyy vahvana, kun täällä taas kerran ollaan. Jos ei olisi niin vakava asia, niin pitäisi sanoa, että Venäjän presidentti Putinilla on kyllä hyvä huumorintaju. Nimittäin, hän on hyökännyt Ukrainaan täysin provosoimatta, tappanut ja tapattanut kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia ihmisiä, siviilejä ja sotilaita. Ja nyt, kun Ukraina teki pienen vastahyökkäyksen Venäjän puolelle, niin Putin sanoi, että tämä on laajamittainen provokaatio, jossa ammutaan erilaisilla aseilla. Voi Putin, ja että tällä tavoin se Ukraina nyt provosoi. Mutta mennään viikon agendaan. Nimittäin tällä viikolla on tapahtunut aika paljon. Keskiviikkona tuolla Luumäellä pidettiin seminaaria, jossa korkeimman oikeuden entinen presidentti, Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen jäsen, yksi Suomen kaikkein arvostetuimmista juristeista, Pauliine Koskelo, piti merkittävän puheenvuoron. Siihen palaan. Sitten torstaina oli hallituksen tai valtiovarainministeriön oman budjettiriihen toinen päivä ja tehtiin päätöksiä esityksistä ja esityksestä varsinaiseen budjettiriiheen. Ja sitten viikolla on jatkunut keskustelu muun muassa näistä päiväkotikohtaisista yhdenvertaisuussuunnitelmista ja siitä, kun nykyinen hallitus meinaa kuntien toiveiden mukaisesti lähteä purkamaan näitä tarpeettomia normeja. Nehän on ollut voimassa ehkä puolisen vuotta. Nimittäin tästä päiväkotikohtaisten yhdenvertaisuussuunnitelmien lakkauttamisesta kirjoitti Mikko Jyräs-niminen varhaiskasvatuksen opettaja Kouvolasta Hesarin mielipidesivulla 3. elokuuta erittäin hyvin seuraavaa. Hallituksen uudistus varhaiskasvatuksen paperitöiden vähentämiseksi on loistava. Henkilöstöllä menee todella paljon aikaa tietokoneella istumiseen ja paperitöiden tekemiseen. Keneltä tämä aika on pois? Lapsilta, sitaatti kiinni. Erinomainen kirjoitus. Mutta tässä on muuten samalla... Loistavaa! Hei, terve! Terveisiä Tampereelta! Oi, kiitos! Terveisiä! No kiitos, kerrotaan ihan Kimmo Sasille terveisiä. Kiitoksia. Hän on Tampereen poikia ja varmaan teidän vanha kaveri, eikö totta? Kyllä, ja Kalerva Kummola. Kummolan Kale on teidän vanha kaveri. Ja lapsen mummolle toi oli aivan ihanaa tekstiä. Kyllä, lapset ensin, hyvä. Tämä oli äidinkin suurin haave elämässä, että lapset ensin. Näin. Ja sinä olet loistava tyyppi siis tässä eduskuntatyössä, ihan ihailtava. Kiitos kannustavasta palautteesta. Kiitos. Olla tyylikästä työtä. Siis sitä juuri, koska se ärinää pörinä aivan kamala. Sitä on riittävästi. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Hei, kiitos. No niin, tulee vähän kansalaispalautetta. Niin, mun piti sanoa vaan, että tässä samalla sivulla on tämmöinen hyvä mielipidekirjoitus. Puhelimen käyttö koulussa ei ole perusoikeus. Ja mä oon aivan samaa mieltä. Ai niin, mutta tämä onkin Ben Zyskowiczin kirjoittama. Joo. No ei siitä enempää, vaan nyt tästä päiväkotikohtaisista yhdenvertaisuussuunnitelmista, niin myös Fatim Diarra ja toinen vihreä Suvi Pulkkinen kirjoitti Hesarissa 31.7. Ja Fatim Diarra saa kannattaa näitä suunnitelmia ja paperitöitä, mutta hän kirjoitti tässä myös näin. Moi, terve. Sitaatti. Meidän kaupungissamme ei tule olla sijaa rasismille. Ja jokaiselle ihmiselle kuuluu vapaus olla oma itseä. Sitaatti kiinni. Siis kun nyt tämmöinen turha paperityö lakkautetaan, niin onko sekin nyt sitten rasismia, jolle Fatimin mukaan ei pidä olla sijaa? No tietystikään rasismille ei pidä olla sijaa. Ja hallitus tekee tärkeää työtä, kun se on kampanjoimassa rasismin torjumiseksi ja kitkemiseksi. Mutta rupeeko kaikki olemaan pikkuhiljaa rasismia, kun päiväkotikohtaisten yhdenvertaisuussuunnitelmien tekemättä jättäminenkin on näköjään rasismia? Budjetista vain se, että
Mitään hyviä uutisia Suomen taloudessa ei ole kerrottavissa. Päinvastoin ensi vuoden alijäämä on yli 12 miljardia ja voi vielä siitäkin suureta. Kolme syytä ja aika lailla noudatan Hesarin toimittaja Joona Aaltosen erittelyä. Yksi, kun suhdanne on huono maailmalla, Euroopassa, Suomessa, niin verotulojen kasvu jää pieneksi. Kaksi, hyvinvointialueiden alijäämät on paljon suurempia kuin mitä on arvioitu. Ja kolme, kun valtavasti otettu velkaa, Marinin hallituksen aikana ajateltiin, että ei se maksa mitään ja koskaan ei tarvitse maksaa takaisin, no kyllä se vaan maksaa, niin nyt ensi vuonna pelkät valtion velan korkomenot on 3,5 miljardia, siis 3,5 miljardia. Ja tämän takia alijäämä on todellakin valitettavan suuri. Se budjetista tällä kertaa, mä palaan siihen vielä monta kertaa, siis talouteen. Mutta varsinainen aihe nyt on tämä Pauliine Koskelon loistava puheenvuoro Luumäellä tässä Svinhufvudin kotimuseon yhteydessä olleessa seminaarissa Kotkan Niemi-tapahtumassa. Ja Pauliine Koskelo kyllä tässä puheenvuorossaan antaa ajattelemisen aihetta kaikille näille Suomen juristitulkitsijoille ja politiikan toimittajille ja politiikan tutkijoille. Kyllä on niin hyvää tekstiä. Lukekaa kaikki tuolta jostain verkosta hänen puheenvuoron. Hän muun muassa sanoo näin, sitaatti. Ja nyt mä oon aika paljon koreilen lainahöyhenissä, eli käytän nyt Koskelon tekstiä. Kaikkein vakavinta meidän suomalaisten kannalta olisi, siis olisi, tietenkin oikeusvaltion horjuminen omassa maassamme. Kaikki ei ole niin yksioikoista kuin on esitetty. Tässä on, kuulkaa vihreät, jotka väitti, että romukoppaa heitettiin Suomen oikeusvaltio ja suomalaisten ihmisoikeudet. Aivan naurettava väite. Sen jälkeen Pauliine Koskelo sanoo loistavasti muun muassa näin, juuri liittyen muun muassa tähän vihreiden väitteeseen. Suomen on jopa väitetty astuneen turmion tielle oikeusvaltiona, joiden mielestä oikeusvaltio nyt horjuisi. No hän on tietysti eri mieltä. Hän sanoo, sitaatti, oikeusvaltio ei horju vain sen vuoksi, että jotkut kiperät perustuslailliset kysymykset ovat kiistalaisia tai niiden tulkinnasta on erilaisia, jopa vastakkaisia näkemyksiä. Sitten hän sanoo vähän tylysti, sitaatti, se, että oma kanta ei mene läpi, ei sinänsä oikeuta väitettä, että oikeusvaltio olisi menetetty, sitaatti kiinni. Olisiko tässä Kaarlo Tuorille vähän terveisiä? Hän puhuu palautuskiellosta paljon, se ei ole ehdoton, se perustuu tulkintaan. Ja sitten hän kirjoittaa hyvin näin, sitaatti. Kun asialla on valtiollinen toimija, joka järjestää tai edesauttaa ihmisten liikkumista rajalle, ja sen yli syntyy asetelma, jossa valtiollinen toimija kontrolloi sekä sitä, ketkä rajan yli pyrkivät, että sitä, mikä riski heihin kohdistuu, mikäli rajaylitys torjutaan. Oikeudellisesti suojattuna tällainen tilanne tarkoittaa, että tosiasiallinen määräysvalta ulkorajalla siirtyy vieraalle, vihamieliselle valtiolle. Mitä silloin jää jäljelle kansainvälisen oikeuden periaatteesta, jonka mukaan valtiolle kuuluu kontrolli maahan pääsystä. Tämä on niin loistavaa tekstiä liittyen näihin vääriin väitteisiin, mitä tämän rajaturvallisuuslain tiimoilla meidän johtavat valtiosääntöjuristit ja muut esitti, siis vääriä tulkintoja. Totta kai omalta kannaltaan ovat ne perustelleet. Sitten hän vielä sanoo muun muassa näin. Kuten sanottu, tosiasiallinen määräysvalta rajasta siirtyy pois omista käsistä, jos vierusvaltio kontrolloi yhtäältä sitä, keitä rajan yli toimitetaan, mistä, miten, milloin, kuinka paljon, millaisin aikein ja varustein, sekä sitä, mikä kohtelu ja riski heitä sen omalla alueella uhkaa, ja näin ollen kontrolloi sitä, voidaanko heitä palauttaa niiden sääntöjen mukaan, joihin Suomi on itsensä alistanut. Kyllä on niin loistavaa tekstiä, ja vielä sanoo, Täällä aivan lopuksi, että mikäli ehdottomat ja rajattomat perus- ja ihmisoikeustulkinnat pakottavat meidät asettumaan minkä tahansa roistovaltion armoille,
lienee oikein pohtia korjausliikkeiden tarvetta. Silloin ei ole kysymys oikeusvaltion murentamisesta, vaan pikemminkin sen puolustamisesta. Kyllä tämä on niin loistavaa tekstiä, tämä Pauliine Koskelon teksti liittyen tähän rajaturvallisuuslakiin ja liittyen oikeusvaltiotulkintaan, ja hän jos kuka on kova asiantuntija. Mä toivon, että jokainen suomalainen valtiosääntöjuristi ja niistä asioista kiinnostunut lukee tämän puheenvuoron. Mä toivon, että jokainen politiikan tutkija Johanna Vuorelmasta alkaen lukee tämän puheenvuoron. Mä toivon, että jokainen politiikan toimittaja, muun muassa Hesarin toimituksessa, jossa on muuten loistavat tyypit, en sitä kiistä, lukee tämän puheenvuoron ja miettii, että olikohan tämä asia niin yksioikoinen kuin mitä ne väitti, ja ihmetteli, että miten perustuslakivaliokunta voi olla eri mieltä kuin monet akateemiset perustuslakitutkijat ja tulkitsijat. Hyvä, näillä mennään. Mä jään tänne vielä hetkeksi istumaan. Hyvää loppukesää. Nähdään taas noin viikon päästä. Moikka!